pari viuhkolla. Sinulla on tältä kaudelta olla vasta 6 peliä. Loukkaantuminen piti sivussa tuosta alkukaudesta. Minkälainen on tällä hetkellä tunne? Onko mies täydessä iskussa? No kyllä ihan tyytyväinen on ja yllättävän hyvin on henkilökohtaisesti lähtenyt kuitenkin pelit käyntiin. Että päässyt yllättävän nopeasti tuohon pelitempoon mukaan. Sinä voisi kutsua kai jonkinlaisiksi kovan onnen kiekkoilijaksi. Noin loukkaantumiset ovat aika monta kautta pilanneet tässä matkan varrella. No joo, kyllä vaikeita vuosia on ollut viime aikoina. Että toivottavasti taas että isommat loukkaantumiset olisi tässä ja saisi keskittyä vaan tähän hokihommaan. Muistatko itse, koska viimeksi olet päässyt runkosarjassa 50 ottelun sarjaan? No ei ihan heti tule mieleen, mutta eikä se tuonne 2000-luvun puoliväliin suunnilleen. Se on, taitaa olla 2003-2004 tai sitten seuraava kausi, mutta aika kovia kokemuksia on ollut. Mitä uskot, mitä se on antanut sinulle kiekkoilijana? No en mä tiedä, onko se mitään hyviä asioita ainakaan antanut. Toki paljon varmaan henkisesti vahvistunut ja yleensä kun tuommoisia koettelemuksia tulee ja vaikeuksia tulee, niin niistä yrittää vähän vahvempana tulla takaisin sitten. Onko se muuttanut omaa asennettasi pelaamiseen? No kyllä sitä pitkien taukojen jälkeen, niin kyllä sitä huomaa, miksi tätä pelaa ja se intohimo ja muu sitä tulee. Että niin kyllä se hieno laji on ja hieno ammatti meillä. Sinua kutsutaan ihan aiheesta kuningaskärpäksi, sen verran paljon noita seuraennätyksiäkin nimissäsi on. Mitä tällä hetkellä uskot, että pystyt tuomaan joukkueelle, kun taistellaan tämän kauden liigamestaruudesta? Toki sitä yrittää olla mahdollisimman hyvässä kunnossa ja auttaa joukkuetta, että voittoja ja menestystä tulee. Että se on se ykkösasia, että voitot lasketaan ja niitä haetaan joka ilta. Tiistailta Porista aika huono ottelu alla. Minkälaisia ajatuksia nyt tänä iltana tuonne Hakametsän jälle? No kyllä meillä revanssi on ja näytön paikka nyt, että se oli niin huono ottelu meiltä ja ässät vei kyllä peliä, että toista tuommoista peliä toivottavasti ei tälle kaudelle enää tule. Ässillä on ollut hiukan vaihtelevaa, välillä peli on kulkenut hyvin, välillä tullut heikompia jaksoja. Mitkä asiat mielestäsi ovat sellaisia, mitä vielä pitää parantaa kohti kevättä? No kyllä 50-pelaaminen on varmaan se yksi asia, että saa joka ilta sen toimimaan ja toki maalinteko erikoistilanne on se yksi asia ja kova puolustus, siitä se kaikki lähtee. Joukkueella on ollut myös jonkin verran kokoonpanovaikeuksia ja nyt myös NHL-miehet lähtivät takaisin omien työmaattien äärelle. Miten paljon se on vaikuttanut joukkueen peliin? No ehkä loukkaantumiset on enemmän siinä ollut, että varsinkin ylivoima on kärsinyt siitä, että paljon on ollut miehiä aina poissa ja tullut takaisin ja lähtenyt pois takaisin. Että, ne on aina vaikeita, kun ketjut vaihtelee ja yrittää sopia jotakin kuvioita, niin siinä aina oma aikansa menee, että ne alkaa toimia, mutta tosiaan niin ne on vaan tekosyitä, että kyllä tekeminen kentällä niin se ratkaisee. Tänään vastassa Ilves, joka tuon edellisen Hakametsän kohtaamisen pystyy jatkoajalla kääntämään voitokseen. Minkälaista joukkuetta tänään odotat tuonne jäälle vastaan? No kyllähän se on kova työtä tekevä joukkue. Nuoria jätkiä siellä on paljon ja pelaavat hyvää kiekkoa, hyvää taistelevaa kiekkoa. Veikkaa, että tulee tasainen vääntö tänäänkin.